Maistuiko? Kyllä, kiitos. Kaikki oli aivan verratonta. Oliko keisaripingviinin oksennus tattaripedillä riittävän puoliksi sulanutta? Toki. Suosittelen sitä kaikille ystävilleni. Entäs lampaan silmiä kalanmaksaöljykastikkeessa Pariisin perunoiden kera? Oliko se yhtä hyvä kuin tavallisesti? Vielä kysytte. Sehän on ravintolanne tähtiannos. Legendaarisen mämmillä täytetyn siilinne ohella tietysti. No entäpä alkusalaatti, tuoreita nokkosia ja valkosipulin versoja. Suuremmoista. Kieleni huutaa apua vielä illallakin. Niinkö? Niin. Ja aamulla sitä ei erota mutaisesta majavan hännästä. Ai, minä kerron ystävälliset sananne kokille. Saisiko laskun, kiitos? Tässä, olkaapa hyvä. 956 euroa 25 senttiä. Niinkö vähän? Niin. Muistittehan lisätä mukaan sen pullollisen lanttuviiniä. Oi, muistinpa hyvinkin. Tässä tonni. Tasaraha. Oi, kiitoksia. Ja tervetuloa pian takaisin ravintola masokistiin.